Sebastian Lehtimäki, Leevi Kolehmainen, Alfons Miettinen, Otto Sakala, Veikka Brittinen, Alex Amune, Onni Tuisku, Lauri Sillanpää, Eemi Leepi, Mäki Uuro, Simeon Ketola, Aapo Timonen, Matias Ovaska, Joel Taipale, Jimi Ritvanen, Vili Nurmi, Roope Miettinen, Jami Mustonen, Jaakko Pihlaja, Aleksi Raiski, Vilho Aatola, Karlo Lejoon, Uuno Kolari, Kimi Alanko, Leo Lohtari, Joonatan Jääskeläinen, Rasmus Pentti, Max Väliaho, Miro Leskinen, Otto Lahtinen, Sofia Bovatsnaja, Niko Jestoi, Tuukka Rutanen ja Veeti Väänänen. On kyllä komea osallistujamäärä, komea rivikuljettajia ja siellä Vilho Aatola, sarjakärki, kärki ja hän sitten... Hän on vähän kokenut kovia tänään. Niin on, joo, missä se oli se? Se oli tuolla siellä 20, tai siis ruutu 20, mistä rivi 10. Sebastian Lehtimäki, tänään aika lyömätön kaveri. On ollut kyllä kovaa, hienoa menoa. Pitääkö nyt finaaleissakin? Hyvää tekemistä. Se on niin kuin jääkiekkojoukko tai futisjoukkojoukko. Meillä oli hyvää tekemistä. Mutta turpaan tuli. Joo, hyvää tekemistä. Lehtimäki tuskin tässä sitä ajattelee. Hän meinaa, tästä on, vedetään. Joo, semmoinen isku päällä on ollut, että tuosta vaan onnistunut lähtö kärkeen ja karkuun. Katsotaan, pitääkö tämä resepti sitten kutiinsa. Hyvä minien rivi tässä. Käänny jo valmiiksi pientä, tänne mutkaan. Joo, siellä on pientä kurkkimista siellä kyllä nyt on. Ja valot sammuu. No mites Lehtimäelle käy tuossa lähdössä? Hyvin käy. Näyttäisi siltä, että... Ihan tämän päivän muodin mukaisesti painaa kärkeen ja karkuun. Joo, siinä näyttäisi olevan resepti hallus. Joo. Olemainen Miettinen siinä perässä ja... No mietti sen kypärän, se on niin hieno. Se on jotenkin sellaista hyökkäävyyttä ja se mieshän hyökkää sieltä heti. 65, Kolehmainen, sitten Alfons Miettinen taistelevat siinä. Nyt lähtee Miettinen sieltä sisältä. Joo, ei pääse kyllä siinä. Pystyy Kolehmainen pitämään kakkospaikan. Nyt vaan kokeilla, koko ajan vähän katselen myös tuonne, ettei keltaisia lippuja missään liehu. Joo, se on tietysti aina oma huono puoli niissä. Otto Sakala on tullut siihen Miettisen kannoille. Hän on siinä aika kiivaasti kiinni. Sebastian Lehtimäki, hän tekee saman tien tuota eroa. Lähtee Sakala kokeilemaan sieltä, mutta Miettinen pistää siitä linjat tukkoon. Lehtimäki, Kolehmainen, Miettinen, Sakala. Tuo Miettinen, Sakala taistelu. Nyt ollaan tuossa bussipysäkillä ja sieltä. Kyllä Miettinen pitää siinä hyvin tuon oman ajolinjan, eikä päästä siinä Sakalaa yllättämään. Sitten mennään tuonne alamäkeen, katsotaan mitä siellä tapahtuu. Tosiaan sieltä kuvan kautta. Joo, mä välillä tuossa kurkin sinne, että... Aika tyylikkäästi minit vie nyt tätä finaalia eteenpäin. Ei muutoksia kolmospaikalla. Alfons Miettinen siinä edelleen on, vaikka siinä... On kyllä siellä on. Sakala herhiläisenä kimpussa, mutta ei ihan riitä. Joo, ei kyllä. Sakala on koko ajan kyllä painetta tarjoaa sinne Miettiselle, ettei Miettisen tarvitse siinä ihan yksi eikä rauhassa ajella. Ei ole mitään sunnuntaiajelua tällä hetkellä. Nyt näyttää siltä, että myös Kolehmaisen välimatka kutistuu koko ajan. Että tuo parivaljakko ajaa Kolehmaista vähän kiinni nyt. Nopein kierrosaika 58.9.07, Vilho Aatola. Eli kyllä siellä vauhti on kohdallaan. Nyt katsotaan, seurataan vähän myös, miten Aatola pystyy tuolta nousemaan. Ja nyt on tuo kakkospaikka, se on nyt uhattuna. Joo, siellä on nyt Miettinen on siellä sitä mieltä, että täältä tullaan. Kolehmainen, Miettinen, Sakala. Siinä taisteleva kolmikko. Ja sitten tuolla peräpäässä vaihdellaan vähän
järjestystä, kolme rinnankin siellä tullaan mutkasta läpi. Ei suostu siinä, ei suostu Kolehmainen antautumaan. Hurjaa on taistelu, katsotaan taas alamutka. Nyt pieni rako sinne tarjotaan, mutta ei Mietinen ei sitä pysty kyllä hyödyntämään nyt vaan. No, Lehtimäki menee yksinään tuolla kärjessä ja sitten on tää kakkonen, kolmonen, nelonen. Siinä on sitten kiivasta kamppailua ja Kolehmainen, Miettinen, Sakala edelleen nipussa ja nyt sinne alkaa ilmoittautumaan pikkuhiljaa sitten jo muitakin. Ja sieltä Tuisku ilmestyy yhtäkkiä mukaan. Amune on sitten siellä kohta. Joo, ei haittaa yhtään. Se on se paremmat bileet, mitä enemmän siellä on osallistujia. Eli tervetuloa vaan kakkospaikan taisteluun myös Onni Tuiskulle. Nyt lähtee Miettinen taas kokeilemaan, mutta ei. Eikä taaskaan pääse. Lähellä se taas oli kyllä. Miettinen monta kertaa käynyt siinä pikkusen kurkkaamassa. Ja nyt nähdään, nyt siinä on neljä kuljettajaa sitten yhdessä kasassa. Onni Tuisku tuli mukaan. Joo, Onni Tuisku ajatteli, että kun kerran ei. Nyt vaihtuu sijoitukset siinä. Nyt päätti Sakala siinä, että nyt lopetetaan tämä. Ja nyt kissa ja hiirileikki, ja hän näyttää siinä kaikille, että lähdetään ajamaan Lehtimäkeä takaa. Lehtimäelle kierrosaika 5.8.3.8.0 ja Taipale vastaa 5.8.2.8.3. Eikä muuten jää paljoa tästä myöskään Vilho Aatola, 5.8.4 tuolla. Eli tosi hyvä vauhtihan siellä Aatolalla sarjakärjellä on päällä, numerolla 99. Mutta matkaa tuonne kärkeen on vielä. Nyt pitää tietysti Aatolan kannalta ajatella sitä, että huomispäivää, että sitten vähän pikkusen parempi startti sinne. Mutta eihän tämäkään päivä menetetty vielä ole. No ei missään nimessä. Moneskus muuten Aatolla on? Katsotko sinä, sulla on ne numerokki siellä? Kerron sulle kohta, kun lähti just rullaamaan uusiksi tämä. Hän juuri meni tuosta maalilinjan yli. Joo. Lehtimäki, Sakala, Kolehmainen on tällä hetkellä kolmen kärki ja Aatolla on tällä hetkellä 12. Joo, 7.3 sekuntia kärkeä ja jälleen nopein noteraus sitten. 8 sijoitusta nostanut. Joo, nopein kellotus taas Aatolalle. Sitten täytyy ottaa tuolta sieltä 22 Sofia Povac-Nahjas. Hän on myöskin nostanut 8 pykälää sijoitusta. Otto Lahtinen ja nyt se taistelu sitten, kun siinä on mukana. Siinä on nyt koko orkesteri oikeastaan mukana. Eli siinä on nyt iso joukko kuljettajia. Ja ovat tuolla Lehtimäen takana, 3.3 sekuntia Lehtimäen johto, 6 minuuttia vielä aikaa jäljellä. Ja Lehtimäki menee tuossa ja muut tulevat sitten, kun joutavat siinä. Siinä on Sakala, nyt Kolehmainen, Miettinen, Tuisku, Timonen, Taipale ja Amune. Siinä on iso joukko nyt kuljettajia. Joo, ja sieltä on tulossa sitten seuraavaan neljän hengen ryhmä. Ja nyt vaihtuu sitten siellä. Joel Taipale nostelee asemiaan. Niin olin sanomassa, että siellä 20 äsken ajot ja edelleenkin Otto Lahtinen nostanut 9 pykälää sijoitusta. Sakala bussipysäkille, hänen perässään Kolehmainen, sitten Miettinen. Nyt pystyy pikkusen tuo trio siinä jätättämään Tuiskua. Ei mitenkään. Siinä nyt 3-4-5 auton mittaa oli, kun laskettiin tuonne alamäkeen. Se on jarrutuksessa otettu sitten osittain kiinni ja nyt nousee siellä sitten Aapo Timonen, mielestäni tekee nousua sieltä ja nousee taas yhden. Kyllä vihreä kypärä sieltä tulee ja numerolla 17. Joel Taipale itse asiassa. Joo, Taipale sieltä tulee ja Taipale tulee nyt rytinällä kohti kärkeä. Joo, äsken tuossa mainitsi just, että vihreä kypärä Taipale sieltä nosti itseään ja hän on päättänyt nyt sitten, että Tässä mennään eikä meinata. Mä ihmettelen vähän Alfons Miettistä. Hän on aika tyytyväisen
olosena ajellut nyt tuossa näiden kahden perässä. Ja eikö vaan nyt sitten pelit laukkaa sillä tavalla, että saisi ahdisteltua. Joo, siinä on Vilho Aatolakin, jos tuota aikoja verrataan, niin nyt se on 7 sekuntia, kun sit oli, mitä sit oli 7,5, lähemmäs 8 sekuntia siinä hetki sitten. Eli Aatola kyllä koko ajan sieltä lähestyy kärkeä, mutta siinä on niin monta kantoa kaskessa vielä, että pitkä on tie, pitkä ja kivinen tie tuonne, mutta Sakala vastaan Kolehmainen, aivan yhdessä mennään. Joo, sitten Alfons Miettinen, Joel Taipale, Aapo Timonen, Onni Tuisku, Matias Ovaska, Aleksa Munee ja 10. Vilho Aatola. 10. eli 10. sijaan on noustu. Hienosti on nuorukainen sieltä pystynyt kokoamaan itsensä vaikean aamupäivän jälkeen, tai vaikean aamupäivän ja päivän jälkeen. Joo, ja Otto Lahtinen on nyt siellä 18, eli hän on nostanut sijoitustaan 11 pykälää. Sakala vastaan Kolehmainen, sitten Miettinen ja Taipale. Ja nyt on Taipalellakin sitten vähän pikkuisen, ainakin hetken aikaa vatsa kylläisenä. Ei syö sitä edestä enempää kuljettajia. Nyt tuli niin kovia haasteita siihen eteen, että Taipale ei ihan heittämällä enää sieltä. No niin, no menee saman tien, sitten nousee 1 pykälän. Eli no, kuittaa saman tien sulle siinä, että joo, tässä viitään kylläisiä. Ei ole vielä kylläinen. Toi tie näyttäisi viemään kyllä vahvasti tuonne palkintokorokkeelle asti, jos tuo meno jatkuu tuollaisen. No, meinaa tehnyt sellaisen urotyön Taipale tuossa, mutta Taipale vähän menee nyt leveäksi. Joo, tuo. Ja siellä on Miettinen, kenen kanssa hän kamppailee, niin Miettinen ei ole ihan se pehmein luu nyt sitten tässä paketissa, että siinä varmaan saadaan vielä ihan kilvanajot käyntiin. Joo, sitten katson auto numero 15, tuli kyllä sellaisella syöksyllä Lauri Sillanpää tuosta kantin yli ja jää siihen nyt sitten, joo, ja sitten törmättäväksi tuossa, joo. Ja taitaa siinä, kyllä. Pussipysäkillä tulee aika kovaa tälli siinä sitten. Nyt sitten ei ehdi väistämään kuka olikaan ja aika kova tälli tulee siihen. Onneksi siellä on nopeajalkainen peräkivi katsomassa, että mikä on tilanne. Sebastian Lehtimäki, Otto Sakala, Leevi Kolehmainen, Joel Taipale, Alfons Miettinen, siinä 5 kärki. ...4,2 sekunnin karkumatkallahan Lehtimäki on. Nyt on keltaiset liput sitten tuolla 7-pisteellä bussipysäkillä siinä jälkimmäisessä kaarteessa. Ja nyt tämä yksi nuori kuljettaja sieltä nousee autosta, eli siinä mielessä kaikki hyvin. Hyvin onneksi. Siinä oli aika kovan näköinen tälli. Oli ilkeä tälli, kun toinen oli aivan paikallaan ja junttaa siihen päin. Joo, toinen tulee sitten täyttä vauhtia perään, että siinä oli ikävä tilanne. Onni Tuisku, joka oli hyvää nousua tehnyt, niin siinä Tuisku sitten sai siipeensä. Nyt seurataan tuo kakkospaikan taistelu, kun siellä on kakkospaikka vaihtunut. Sakala ei enää siinä ole, vaan se Kolehmaisen heiniä tällä hetkellä. Ja nyt sitten jotakin tapahtuu nyt sinne. Nyt Sakala lähtee. Niin, siinä oli hetken. Nyt ja sitten taas. Taipale, sitten Sakala vaihtaa takaisin siinä. Tämä vielä sataa Miettisen laariin niin, että hän kuittaa tuosta kaikki 3. No sitähän olisikin jo aika lailla siellä omilla paikoilla. Joo, nyt lähtee Taipaleen yritys ja mennään 3. Jopa Miettinen heittää sinne sisälle. Joo, ja siinä oli Sakala nyt sitten. Sakala oli nyt se, joka sai tässä siipäänsä tässä touhussa. Ja hän putoaa nyt sitten pois tuolta palkintokorokepaikoilta. Vilho Aatola. On pahoittelut mun silmien alla. En ole huomannut. Hän on edellisellä kierroksella viivan ylittäessä ollut 7. Jo koko aika tekee sitä tappavan tasasta nousua. On ollut kyllä yksi uurastaja tässä ja on ajanut tuon porukan nyt kiinni. Lehtimäki, Kolehmainen, Taipale, Sakala, Miettinen, Timonen, Aatola, ja Amunen. Nyt aika on nollissa ja Aatola tulee sinne vielä. On ottamassa siinä kyllä tekemässä kyllä todella rajua nousua. Joo, Onni Tuiskulle varoitus tuosta edellisestä tilanteesta. Hän
Nyt nousee se, eikä nouse, siinä tulee kontaktia Kolehmainen vastaan Taipale ja katsotaan nyt sitten, on Sakala on siinä, sitten Miettinen, Timonen, Aatola. Joo, Sakala on Miettisen edellä. Lehtimäki ykköspaikalla ja Lehtimäki ei tuota paikkaansa enää luovuta. Hän lähtee sitä viimeiselle kierrokselle 5,5 sekunnin kaula ja sitten kakkos-kolmos paikalta molemmat mäjelle. Siellä on 10 pisteellä. Siellä on hetkinen, siinä on Taipale ja... Onko Sakala sitten? Ei ole Sakala, onko Miettinen vai? Miettinen on kolmantena. Voi että, Taipale ja Kolehmainen. Totta kai se on Kolehmainen, joo, hänhän on tippunut täältä pois. Lehtimäki, Sakala, Miettinen, Timonen, Aatola. Nyt katsotaan mikä on tuo järjestys tuossa, kun viimeisellä kierroksella ollaan. Siinä on Otto Sakala nyt kakkospaikalla ja sieltä tulee Aatola, nousee kolmanneksi, mutta menettää sen seuraavassa kaarteessa bussipysäkillä vielä sitten Timoselle. Miettinen. Timonen vastaan Aatolaa. Aatola lähtee yrittämään. Nyt mennään tuonne alakaarteeseen. Mennään sinne Montun pohjalle. Ja kuka sieltä tulee sitten palkintokorokkeelle? Aatola lähtee sinne sisälle. Ja nyt tullaan sieltä. Nyt tullaan esiin sieltä. Lehtimäki tuulettaa villisti voittoaan. Katsokaa. 3 autoa rinta rinnan lähestulkoon maaliin. Ja Vilho Aatola sieltä 23. Se oli pommi. 17 sijaa. Käsittämätön nousu. Oho. Sebastian Lehtimäki murskaavan ylivoimainen. Otto Sakala, hieno taistelu. Ja Vilho Aatola, käsittämätön nousu. Tuolta siis murheen aahosta, sieltä oikein laakson pohjalta hän nousee sinne kukkulan päälle. Ja siinä voidaan nostaa vähän kättä, käsiä pystyä ja takoa rintaa. Kyllä näin voi tehdä tosiaan. Toivottavasti nyt tämä kolmikko Lehtimäki, Sakala, Aatola löytää tiensä tänne meille haastattelupisteelle tähän tornille. Nimittäin ei siinä vielä kaikki tuo huima nousu Aatolalta.